No niin, tervetuloa uuden vaellusvideon pariin. Ollaan tässä valmistautumassa hiihtovaellukselle tuonne Pöyrisjärven erämaahan ja ollaan tosiaan lähdössä nyt eräopaskouluporukalla tässä 9 hengen retkikunta. Ja tämä on minun suunnittelema ja johtama retki. 5 päivää ollaan tuolla Pöyrisjärven erämaassa. On kyllä upea fiilis taas tänne päästä hiihtelemään pitkästä aikaa. Ja tosiaan nyt on tiistai ja lauantaihin asti meillä on aikaa ja semmonen noin 65 kilometriä on suunniteltu reitti. Ja tälle iltaan ensi yölle on luvassa jonkunnäköistä myrskyä, niin päästään semmoistakin sitten toivottavasti harjoittelemaan. Ei muuta kuin tervetuloa uuden vaellusvideon pariin. Ensimmäinen parikymmentä minuuttia hiihdettiin. Pikku varustesäätö taukotel. Kevennetään kamppeita ja juua. Ja sitten ensimmäinen 50 minuutin hiihtoleki. Siellä on tommonen pikku mäki, missä on mutka ja sitten siellä on silta ja kapea. Niin sieltä sitten talutellaan tuota ahkiota yli, ettei mene tonne ojaan. Mites Maija, haluatko sä kertoa minkälainen juttu sulle kävi tuossa alkumatkasta? No tässä alkumatkasta noin muutama 100 metriä hiihdettyä me heti testattiin riskianalyysin niin kuin laajuutta. Poromies pysähtyi tuohon vähän niin kuin juttusille ja hänellähän oli siinä kelkan kyyvissä se koiransa. Ja koira lähti vähän tutkimaan paikkaa, niin kusi tuonne, merkkasi tuon minun ahkion perään, missä on ruuat juurikin tuolla ahkiopussin sisässä tuolla kohdassa. Niin tässä nyt vähän tutkittiin tämmöisiä varusterikkoja, että miten meille kävi, mutta ei meillä ole hätää. Hyvä homma, ettei käynyt pahemmin. Koira kävi kuseemassa ahkioon. Onneksi ei mennyt ruuat eikä varusteet. Onneksi on vettä. Mukavasti matka etenee tässä. Pitää olla nämä laskettelulasit päässä, vaikka ei myrskyä ookkako. Sen verran ottaa silmiin kirkas ilma ja hanki. Aurinkolasikin ois tuolla, mutta ei jaksa kaivaa niitä nyt. Pitää olla vahvuuksilla kuitenkin. Niin. Ne on tuolla rinkassa sitten. Täytyy jossakin kohtaa säätää. Reilu 5 kilometriä on hiihelty. Pikkusen reilu 5 on jäljellä tälle päivälle. Meikäläisen luokse nyt teltta lähti. Joo, ei mitään, mulla on hallinnassa tilanne. Meneekö kova tuuli, onko telttaa laitetaan pystyyn?
Minäkin joutuin jo kääntämään tämän teltan, kun tuuli kääntyi niin äkkiä tuosta. Kääntyi käytännössä lännestä pohjoiseen tuulemaan, niin pakko oli kääntää teltta. Tuulimuurin rakentaminen vielä kesken, tuolla mentävä jatkamaan, niin vaihoin vähän vaatetta, ettei mene lunta niin paljon kenkiin. Huomenta. On melkoinen yö takana. Alkuyöstä tuli niin paljon, että paukutti tää teltta, että ei meidän oikein saada unta. Ja no sitten kun sai, niin kyllä sitä koko ajan vähän havahtuu, kun paukuttanut melko lujaasti tuo tuuliteltta. Nyt on hyvin lepponen tuuli, se vähän lepahtelee tää teltta. Pikkusen reittiä muutettiin sitä alkuperäisestä. Oli tarkoitus lähteä tuohon Pöyrisjärven taakse hiihtää tuonne Maaterlommolon suuntaan, mutta ei me nyt lähekkää sinne, että hiihellään täällä Pöyrisjärven tällä länsipuolella sitten. Ei ole vielä tarkempaa suunnitelmaa olemassa, että minkälainen lenkki tehdään. Vähän oli tuossa ehdotusta, että jos ahkeuttakas nykästäisi jonkun tunturille, niin ihan niin puhtaasti harjoitusmieliseen. Mutta katsotaan mille sitä aletaan. Meillä on se aikaa 4 päivää. Mutta hirviä tuuli. Tupa näkyy jo tuolla 3 kilometrin päässä. No niin, tupalle päästiin. Tuuli rupesi kaatelemaan ahkioitakin jo pikkusen tossa. Nyt syö tässä lounas ja pidetään hyvää taukoa ja katsotaan tämän päivän plääni, että no niin, tauko pidetty ja matka jatkuu. Ahkio on aika lumeenpeitossa. Kamerakin unohtui siihen, se oli aivan lumeessa. Toivottavasti se toimii vielä. No niin, taas yksi hiihtopäivä taas takana. Leiripaikalle saavuttu. Reipas 11 kilsaa tänään hiihetty. Ja mä luulen, että mä teen ensi syöksi lumikuopa itselleni tohon. Tossa takana vähän tunturimaisemaa. Saa sitten kuopasta ihan. Ei muuta kuin ruveta lapioimaan vaan sit monttuu tohon. Katsotaan mitä siitä tulee. Siinä olisi ensi yön majoite, lumikuoppa, niin vähän
tamppailin tuota pohjaa, tuossa antaa vähän kovettua. Että se on kyllä sokerilunta, että saa nähdä kovettua. Jossain vaiheessa sitten tarppi siihen päälle vielä. Ja tunturi näköalalla. Tein tähän mun majoitteen viereen tämmösen tunturikeittiön ja vesiä sulattelin siellä. Vähän tuulimuuria tuolla. Laittoi itelle myös teltan pystyyn kun aamulla on aika raikas keli vissiin, niin täällä on sitten mukavampi kokkailla aamupaloja ja muita niin tuulen suojassa. Ja nyt sitten niin tulin tähän telttaan niin karttaa tutkimaan. Sen saa hyvin tähän leviteltyä. Niin katsella huomista hiihtoreittiä, että mihin päästä lähtisi hiihtelemään. Sais kuitenkin semmoisen 10-15 kilometriä vähintään hiihtoa. Niin ois mukava. Huomenna ei pitäisi tuullakaan yhtään. Niin, ja pakkalinkin vissiin laskee siitä kuitenkin sitten. Niin sillähän ei ole merkitystä sillä pakkasella, jos ei tuule yhtään oikeastaan. Pitää ruveta vähän kattele hiihtoreittiä syömään suklaata. No niin, täällä sitä ollaan lumikuopassa alkamassa nukkumaan. Ihan hentosesti tuo heiluu tuulessa tuo tarppi tuossa päällä, mutta yhtään ei tänne tuuli niin oikeastaan kuulu. Tänään oli niin tuulinen tuo päivä tuossa ja eilettäänkin, että se ilta, että ei tullut hirveästi kuvattua, varsinkaan tuolla isolla kameralla. Niin aivan järeitä oli se tuuli. Mutta ei muuta kuin hyvää yötä. Hyvää huomenta. Hyvin nukutti tuolla lumikuopassa, johon piti pikkusen ennen 7 nousta, kun oli rakko niin täynnä. Nyt tulin tähän telttaan sitten vähän aamupalaa keittelemään sitten vähitellen aamukahvia. Tästä se uusi päivä taas valakeni. Aamupalaksi on taas valmis puuroa ja siihen sitten kun saa veden sekaan, niin tulee pähkinöitä päälle ja sitten granoolaa. Niin niillä jaksaa sitten hiihellä lounastauolla. Toki ennen kuin tästä liikkeelle lähdetään, niin siihen on vielä melkein 3 tuntia aikaa. Vähän turha aikaisin on tää aamupala, mutta se on näin. Vähitellen on 3. vaelluspäivä alkanut. Se lähtee käyntiin aamutoimet vielä. Joka telttakunnalla tuossa menossa ja tunteroinen vielä se touhuillaan ennen kuin lähdetään liikkeelle. Mutta nyt kun 2 ensimmäistä vaelluspäivää niin tuullut niin toissa iltana ja eilisen päivän käytännössä niin tuuli tosi kova. Ja se humisi, niin nyt sitten kun on ihan hiljasta, välillä kun ei kuulu edes noita keittimen kohinoita, niin se ihan sattuu korviin, kun se pöhisee vieläkin korvissa. Hiljaisuus on kyllä siisti. Sitten kun tuolla lumikuopassa nukkuu, niin näkyy tuo tunturimaisema näkyy. Siitä niin näkyy tuo tunturimaisema sinne lumikuoppaan suoraan. Makia oli siellä kyllä nukkua. Tänne lähtiessä niin mulla oli ajatus, että mä nukkusin 3 eri majoitteessa. Että teltassa, lumikuopassa ja sitten yksi olisi tarppi tai taivas alla. Ja katsotaan, että minkälaiset olosuhteet ja leiripaikat seuraaville öille. Että onnistuisiko jompi kumpi niistä. Että tarppi alla tai sitten jopa ihan taivas alla.
taivasalla olisi näki suoraan revontulet sit, jos olisi olisi taivas loi, mutta näkee niin kyllä tarpi altakin. Tosta nyt ei ihan suoraan nähnyt. Mutta jos olisi vähän päätä nostanut, niin olisi voinut nähdäkin. No niin, tässä lähtövalmisteluita tehdään. Alkaa viimeisetkin teltat olleen kohta paketissa. Mulla on tuossa vielä, missä se on, tuolla niin vielä lounaaseen. Ketä vedet tuohon termokseen ja siellä on Italian pataste hautuun. Pääsee sitten liikenteeseen ja parin tunnin päästä ruokatauko sitten tuossa. Katsellaan vielä kohta porukassa kartta, että mihin päin lähdetään tästä hiihtelemään. Jonkunnäköinen haisu on niin kuin minulla, että mihin mennään, mutta pikkusen yhdessäkin katsotaan sitten, että onko turhia toiveita, että mihin päin lähdetään. No niin, Ahki on sillä pakattuna kameraa vaille valmiina. Tää kamera tulee sitten siihen päälle vielä. Mutta muuten on valmis lähteä liikkeelle. Meillä on tuossa 10 on sitten aamupalaveri, eli 4 minuuttia! Ja 4 minuutin päästä aamupalaveri sitten. Ja katsotaan päivän plääniä ja lähdetään hiihtelemään. 50 minuutin lekeä vedetään. Sitten 10 minuutin tauko. Tänään pitäisi olla lähes tuuleton päivä ja tämmönen puolipilvinen. Siitä löytyi joku vanha hiihtojälet ja samaan suuntaan mennään, mihin se on mennyt tai mistä se on tullut. Suuntana Tohtajajärvi tällä hetkellä. Ja kyllä meillä semmonen ajatus on, että hiihetään ensi yöksi tunturiin. Tehdään leiri sinne tuonne Ainuppivaaralle, reilun 500 metrin korkeuteen. Mulla oli yölläkin kuiva, mutta en viittinyt yöllä juoda. Aamulla. No niin, lounastauko tässä. Termarissa mulla Italian pataa tuolla valmistunut. Katso, joko se olisi kypsä. Tähän on 2 tunnin keitto aika normaali. Wow, ei mennä saada. On hyvä. Juuri sopiva. Kypsyysaste ja lämpötila. Olipahan vaan maukas ateria. Sitten termospullon lämpimät tiskivedet ja juua ne sen jälkeen. No joo, lounastauko vähän venähtikin tässä ja meillä sääennuste tuossa muuttuu, niin sen verran paljon rupeaa lunta lykkää seuraa 12 tuntia, ettei mennäkään tunturiin yöksi, vaan hiihellään tänään vielä 8 kilometriä tästä jo sinne viimeiseen leiriin ja ollaan siellä sitten 2 yötä, niin vähän muutettiin suunnitelmia.
vähitellen ollaan laskeutumassa tuohon Olkojärven jäälle. Että tässä on nyt menty tänään osittain tätä samaa reittiä, mitä hiihdin silloin vuodenvaihteessa. Ja sehän oli se ensimmäiset 1,5 päivääkin, oli melkein 2 päivää samaa reittiä, mitä hiihdin tammikuussa. Tulee vähän nyt samantyyppistä reissua kuin silloin, tai samaa reittiä osittain. Tullaan tuohon jäälle ja hiihellään siitä sitten tuonne länsirannalle leiriin. No niistä on taas uusi leiri pystyssä täällä ja siellä jo vesiä sulattelee tuossa ja söinkin jo tuossa. Ei tullut paljon kuvattua sitä ennen tuossa loppumatkalla, kun rupesi lunta puottamaan ja sitten pikkusen huonoa oloa ollut tässä itsellä. Nyt se vähän helpotti, kun söi sitten tuossa. Katsotaan, että vieläkö jalla jatkuu. Ei pitäisi mahatautia olla, mutta liekö jostain ruuasta vähän sitten mennyt pakki sekaas. Ja semmoista se on tango talvella. Huomenna pitäisi olla sitten aurinkoinen päivä, että päästään kapuaan tuohon vastakkaiselle tunturille. Että jääpi nyt se tunturi yöhaaveeksi vai sitten muuttu tuo keli niin paljon. Tuo on kyllä mukava reissu ollut tähän asti. Et se helpotti mulla tuo maha-hommeli tuossa. Meinas vähän olla semmoinen olo, että ei vaan ole kipiäksi tulossa, mutta taisi olla, niin kuin arvelinkin kyllä, että ruuasta johtuva. Niin siltä se nyt vähän vaikuttaa. Vähän tässä oikeasta, mutta ei uskalla liian kauan, ettei nukaa. Ihan kiva hiihtopäivä yli. Joku... No kaikki on hiihetty 12, 25, olisiko 37 kilometriä hiihetty suurin piirtein nyt. Että aika paljonhan me on lyhennetty tätä reissua. Mehän ollaan nyt leirissä, missä meidän pitäisi olla vasta huomenna. Että, käytännössä 1 päivän hiihot on jätetty välistä. Niin sanotusti sen verran on vähennetty joka päivältä. Mutta huomenna sitten nykyisen sääennusteen paikkansa pitäessä, niin huomenna käydään tuolla tunturilla, niin siitä tulee monta kilometriä. Toki ilman ahkiota, mutta kuitenkin. No. No joo, kyllä se on tämä vaelluspäivä tullut taas päätökseen. Aika kömpi makuupussi. Ei muuta kuin hyvää yötä ja kauniita unia. Niin, lähdettiin ilman ahkiota hiihtelemään tonne Olkovaaraa kohti ja
Sehän on ihan sumuussa tällä hetkellä. Lähdetään katsomaan, että selvitäänkö ylös asti. Se pitäisi olla kyllä täysin selkeä sää tänään. Ja etenkin päivällä. Että jospa se siitä hälvenisi tosta toi sumu. Näyttäisi siltä. No niin, meillä alkoi toi nousu tossa, niin mä laitan noin koko karvat tähän. En oo koskaan metriäkään niillä hiihtänyt. Nyt kokeillaan. Nyt täällä lämpenemässä. Nousukarvat kiinni. No miten kumaa täällä kaitojen ja kasvien alla, että Mä oon näköjään kääritty tänne. voit sä Laura ottaa jotain kuvia mulle kanssa? Kaikenlaisia touhuja. Niin, no. Vähän on siis 50 milliä leveistä karvoista. Mä oon kaventanut 38 milliä leveiksi nämä. Siinä olisi ekassa suksessa kaikki. No niin, nyt on ensipurasu nousukarvoista ja on kyllä uskomaton tää pito. Ei oo tullut tosiaan koskaan käytettyä eikä tarvittua, niin oho, jalkamuli. En oo noussut koskaan niin jyrkkää rinnettä, että olisin tarvinnut, niin. Tai pari semmoista lyhyttä nousua oli silloin talven retkellä. Mutta ne oli niin lyhyitä, että mä sen takia jaksinut alkaa, mutta nyt on nousua, kun noustaan tunturiin Olkovaaralle. On sankkasumu. Vaan kun me lähestymme lakea, niin pilvivero väistyy. Ai että meikä tykkää. Nättiä. Aivan sikasiistiä, kun ihan hiljasta, ei tuule yhtään. Lähettiin alas laskeen tuolta tonne mikä tuolla takana? Kamera, mutta mikä mulla törröttää? Niin, lähettiin äsken laskemaan tuolta Olkovaaralta kohti Kivinokkaa alemmin. Melkoinen sumu, mä en tiedä mihin se hävisi se yksi kaveri, joka oli tuossa takana äsken Tiina. Jäikö se mukaan niin paljon jälkeen? Tässä tuli taas ihan tämmönen tyynikohta ja aurinko lämmittää, kun vähän aikaa sitten oli kuuma tuolta, tai kylmä. En tiedä, pitääkö toinen takki ottaa pois. Kyllähän täällä Tyynellä tunturikuppilla kävät auringon alla, niin ihminen on onnellinen. Ei voi muuta sanoa. Nämä on näitä vaelluksen huippuhetkiä.
Seuraava huippuhetki on sitten tuolla, kun mennään tuohon Kivinokalle lounaan. Olettaisin, että se on tuo, joka tuolta sumuverhon takaa aukeaa. Kolme takkia tuli matkaan tänne. Oli 2 aamulla päällä ja sitten vaan sulloin tuon taukotakin tänne, niin sitten tuli 3 takkia matkaan. Niillä mennään. Perunamuusia pekonilla ja hirveästi voita sekkaan. Ihan suoraan. Tuosta ihan suoraan, niin tuolla näkyy meidän leiri, teltat tuolla. Kyllä riikko tuolla. No niin, selvittiin päivän hiihtoreissulta takaisin leiriin. Tuolla Olkovaaran päällä käytiin ja Kivinokalla kans sitten. Oli kyllä nätti tuolla tunturin päällä, kun aivan tyyntä oli. Niin kirkasta, ettei pysty yhtään ilman tätä laseja olemaan, että sattuu heti silmiin. Kyllä vaan. Oli kyllä ihmisen hyvä olla tuolla. Niin hyvä, että jos jaksat, niin lähtis uudestaan. Tää on meidän viimeinen leiri tässä. Ollaan samassa leirissä kuin viime yönä. Viimeinen yö tässä. Kattoo, mikä se olisi täyskuukin illalla, jos sää on vaan semmonen, että kuu näkyy ja taivas on selkeä. Katsotaan, pitää tässä päivä ja ilta tuosta tullessa. Kävi aamulla kyllä ihan järjetön moka, kun en muistanut kahvia juo ollenkaan. Tämä on tämän päivän eka kuppi. En tiedä miten voi olla mahdollista. Tuokin on vitsikö tänne niin kirkkaasti paistaa tuo aurinko, että tästä telttakankaan läpikin niin hankala olla ilman laseja täällä aurinkolla. Sehän alkoi nälkä taas tulemaan, niin piti laittaa pyttipatat tulille. Viimeiset mitä on jäljellä. On niin kirkas ilma, että ei teltassakaan pysty olemaan ilman näitä laseja. Sattuu aivan silmiin. Vesi on sulattellut lomaansa, yksi näkkeleipä syö. Voita on hyvä olla vähintään puolet leivän paksuudesta. Vedensulatushommaa on kyllä tässä Talaville retkeillissä, niin sitä on paljon silloin kun ei ole saatavilla sulaa vettä. Niin mä teen nyt sen tässä kohtaa jo pois, niin ei tarvitse illalla sitten sulatella ainakaan niin paljon. Ihan yllättävän nopeasti tuollakin pärjää tuolla Trangiella ja Talavikaasulla, niin ei ole mitään ongelmaa ollut.
ollut tällä reissulla. Siellä 15 asteen pakkasia ollut se kovimmillaan. Aivan hyvin pärjää tuollakin. Toki se parempi on se bensaketi sen puolella. Täältä ovesta näkyy kuusielle. Täyskuumollotta ja pastellisävyt. Vähän olisi haaveissa pienet kuutamohiihdot, mutta kello on jo vähän yli 9, aurinko on nyt laskenut vasta, niin ennen kuin on sellainen pimiä, niin menee kuitenkin vielä aika kauan. Ja 5.30 melkein täytyy kello laittaa kuitenkin soimaan. Niin saapa näin jaksako vaan katella. No niin, kylläpä sitä aletaan nukkumaan. Niin jaksan mihinkään kuutamaan hiiholle lähtien. Aamulla aikainen herätys ja viimeinen 6 kilometriä sitten autolle hiihtää. Niin ei muuta kuin hyvää yötä. Huomenta. Viimeinen aamu Pöyrisjärven erämaassa. Valjennut. Aamukahvekin tuossa jo hörpii. Aurinkokin nousi siellä jo. On nättiä. Kello on pikkasta yli 6 vissiin nyt. Tässä hillioksen pakkalle kamppeita ja vedekki jo lämmitin tuossa uudestaan. Syön sitten aamupuurot tuossa pikkasen ennen kuin lähdetään liikkeelle. Ei tuu niin äkkiä nälkä. Mukavasti meni viime yö ja pakkastakin sieltä on niin nyt on pakkas, mutta se puolta. Teltossa on väki alkanut herreille ja aamutoimille. Saadaan leiripaketti, niin 8.30 lähdetään liikenteeseen viimeiselle etapille. Yksi tauko pidetään välissä.
No voi olla, että 2. Ei se auto alkaa pakkaamaan. No niin, se on viimeinenkin leiri niin purettu ja pakattu ahkio. Tuosta takaa sitten lähtee helekkäuraa kohti Näkkälän kylää. 6-7 kilometriä matkaa jäljellä. Vähitellen taas aika sanoa heipat tuntureille. Toivottavasti taas muutamaksi kuukaudeksi vaan. Tiedän milloin sitten tulleen takaisin, mutta syyskuullehan mulla on tänne suunniteltu ensimmäinen opastettu asiakasvaellus. Vielä mahtuu mukaankin sinne, jos haluaa lähteä. Somesta löytyy vähän tarkempia tietoja Facebookista. Facebookista löytyy Ruskanretki-tapahtuma. Käypä katsoa, jos kiinnostelee. Lähtä meikäläisen messiin. Jussi lähti omaa tahtia hiihtämään ja jatkaa sitten vielä reissua pikkusen. Ainakin tämän päivän yksinään. Sinne jäi Olkovaara-tunturi taas taakse. Lähestytään Näkkälää ja on tuntureille hyvästi tällä talavia sanoo. Sitten alkaa reissun viimeinen nousu vähitellen. Ei ole iso, mutta on nousu kuitenkin. Tuohon Kaarnasvaaralle ja sieltä sitten aikanaan lasketellaan Näkkäläjärvelle. Jonossa niinku köyhän talon porsaat. Hyvin huomaa, kun tultiin tämmöiselle suoaukealle 2 vaaran väliin. Pakkanen kiristyi merkittävästi, että naamassa tunti heti. Nyt sitten vähän rupes käsivarssakin tuntuu, kun joku verkkopaita ja merinopaita päällä. Paljon kaikkea siinä on muuta mukavaa. Viimeinen lounastaukoksi Kaarnasvaaralla. Sitten lähdetään viimeiseen laskuun. Ahkiokin tulee kivasti perässä.
Nyt menee ahkio mihin sattuu. Toppaa. Siihen pysähtyy jonneksi törmäni. Näinhän tän menee hyvin. Sitten Näkkäläjärvi jäätä pitkin autolle viimeinen huikone. Makia reissuhan se on taas ollut kerta kaikki. Vaan nyt se on tämän talven hiihot sitten hiihetty, kun päästään autolle. No niin, hiihtovaellus tänne Pöyriseen erämaahan taas heitetty. Oli makia reissu. Vaelluksen johtaja mielestä meni oikein hyvin ja onnistui täydellisesti reissu. Kysytään vielä kohta muilta kai. Mitä ne on? Onko ne samaa mieltä? Mutta niin hiihtokausi ja hiihtovaelluskausi on tältä talvia paketissa. Hyvä ahkiot ja systeemit varastoon. Miten se sinun mielestä tuo vaellus meillä meni? Siis aivan loistavasti ja tästähän saa vaan kiittää sinua tästä onnistuneesta reissusta ja sai vaan nauttia mukana. Ja niin kyllä se kaikkien yhteinen panos oli kuitenkin lopulta. Niin. Joo, mutta nappiin meni ja joo, kyllä. on tyytyväinen kyllä itse. No niin, makia kuulla. Kyllä. Hieno reissu oli. Miten se teikäläisen mielestä vaellus meni ja omaa fiilis? No minusta meni kyllä erittäin hyvin, että tarpeellisia muutoksia tehtiin suunnitelmiin ja saatiin monenlaista säätä ja fiilis erittäin korkealla. Säästä huolimatta. Kyllä, joo. Ei tätä nyt mihinkään viittis lähteä vielä, mutta niin. kai se on pakko taas lähteä. Välillä käy kotona, niin voi palata. Niin. Kyllä. No niin, mutta onnistunut reissu. Kyllä, erittäin. Miten meni reissu? No hyvin. Tämmönen, ei ole hirveästi kokemusta talvivaeltelusta, niin oli tämmönen diesel hitaasti lämpenevä ja nyt tää jäi ihan kesken. Niin, Kyllähän tänne olisi voinut pidemmäksi aikaa jäädä. Joo, niin siinä herkästi käy, että sitten kun pääsee vauhtiin, niin ei malttaisi lähteä pois. Upeat maisemat ja säät oli huikeat, kun vaihteli koko aika. Kyllä. Niistä nautin. No niin. Mutta selvittiin hyvin. Selvittiin. Hienoa. Kiitoksia videon katselemisesta. Mikäli tuolla kanavaa tilannut, niin harkitse piste kanavan tilaukseen. Kiitoksia ja näkemiin.